Oletko koskaan pysähtynyt ajattelemaan, että ne hedelmät, joita pidämme niin terveellisinä ja harmittomina, saattavatkin oikeasti vaarantaa henkesi? Erityisesti yli 60-vuotiaille monet arkipäiväiset ruuat kätkevät hiljaisen vaaran. Vaaran, josta harva puhuu, mutta joka voi merkittävästi lisätä aivohalvauksen riskiä. Juuri niin, jokin niin tavallinen ja näennäisesti terveellinen kuin hedelmä voi olla näkymätön laukaiseva tekijä vakaville ongelmille. Iän myötä kehomme muuttuu tavoilla, joita emme aina edes huomaa. Se, mikä aiemmin käsiteltiin helposti, saattaakin muuttua riskiksi. Vanhenemisen myötä verisuonisto, munuaisten toiminta ja aineenvaihdunta muuttuvat, ja nämä muutokset vaikuttavat ravinteiden ja lääkkeiden imeytymiseen. Tästä syystä ruokavalion tarkkaileminen on entistä tärkeämpää. Juuri tässä moni tekee virheen. He jatkavat samoja hedelmiä ja ruokia, joita saivat nuorempana, unohtaen kehon sisäiset muutokset, jotka tapahtuvat vuosien myötä. Tässä videossa avaamme vähän käsitellyn, mutta kriittisen aiheen. Hedelmät, jotka voivat lisätä aivohalvauksen riskiä ikääntyneillä, erityisesti sellaiset hedelmät, jotka näyttävät terveellisiltä, mutta sisältävät ainesosia, jotka voivat olla vaarallisia juuri tässä ikäryhmässä. Opit, miksi nämä hedelmät ovat riskialttiita, mitkä ne ovat ja ennen kaikkea, mitä kannattaa syödä suojellakseen terveyttään. Haluan heti alkuun pyytää sinua tekemään yhden asian. Jos tunnet jonkun, joka on yli 60-vuotias, jaa tämä video hänen kanssaan. Koska aihe on niin tärkeä, kutsun sinut myös jättämään kommentteihin sen hedelmän nimen, jota syöt eniten päivittäin. Luodaan yhdessä keskustelu, josta kaikki voivat oppia. Lisäksi paina peukkua tälle videolle, jotta yhä useampi pääsee käsiksi näihin elintärkeisiin tietoihin. Ja pysy videon loppuun saakka, sillä siellä on erittäin tärkeä viesti, joka voi muuttaa tapaasi katsoa ruokailua ikuisesti. Useimmat eivät pysähdy ajattelemaan, että ikääntyminen ei ole pelkkä luku, vaan kokonaisuus muutoksia kehossa, jotka vaikuttavat suoraan siihen, miten käsittelemme kaikkea syömäämme. Esimerkiksi verenpaine, munuaisten toiminta ja verenkierto muuttuvat radikaalisti yli 60-vuotiaana. Nämä muutokset vaativat erityistä huomiota, jotta pienistä virheistä ei kasva suuria ja jopa hengenvaarallisia ongelmia. Hedelmät ovat luonnollinen lähde vitamiineja, kuituja ja antioksidantteja, se on kiistaton fakta. Mutta ne sisältävät myös aineita, jotka liiallisina tai yhdessä tiettyjen lääkkeiden kanssa voivat haitata kehon toimintaa. Kuvittele, että niin tavallinen hedelmä kuin banaani, jota löytyy monen ruokavaliosta, sisältää kaliumia määrissä, jotka voivat olla vaarallisia ikääntyvälle keholle. Tai että luonnollinen sokeri viinirypäleissä ja mangoissa voi aiheuttaa verensokerin piikkejä ja hiljaisia tulehduksia, jotka eivät näy ulospäin, mutta vahingoittavat suoraan verisuonia. Tämä video on tehty avaamaan silmäsi näille vähän puhutuilla, mutta kriittisille totuuksille sekä antamaan käytännön vinkkejä turvallisista hedelmistä, ajoituksesta, proteiinin yhdistämisestä ja vältettävistä yhdistelmistä aivojen ja sydämen suojelemiseksi. Ei ole väliä, oletko itse yli 60-vuotias vai huolehditko ikääntyvästä läheisestä, tieto on paras puolustuksesi piileviä ruokavalioriskejä vastaan. Seuraavien lukujen aikana johdatan sinut polulle, joka yhdistää tieteelliset tutkimukset, tositarinat ja lääkärin ohjeet, jotta voit pitää huolta terveydestäsi paremmin. Valmistaudu muuttamaan tapaasi nähdä se, mitä laitat lautasellesi. Ja muista, että tämän videon lopussa on erittäin tärkeä viesti, joka voi tehdä suuren eron sinulle ja perheellesi. Jatka katsomista, kirjoita kommentteihin suosikkihedelmäsi ja jaa tämä sisältö, jotta kaikki voivat oppia pitämään huolta itsestään paremmin. Kun saavutamme 60 vuoden iän, kehomme kokee monia muutoksia, jotka vaikuttavat siihen, miten käsittelemme ruokaa, lääkkeitä ja ravinteita. Vaikka moni saattaa ajatella, että ruokailutottumusten ei tarvitse muuttua, totuus on toinen. Vanheneminen tuo mukanaan fysiologisia ja aineenvaihdunnallisia muutoksia, jotka tekevät kehosta herkemmän tiettyjen ravinteiden ja yhdisteiden vaikutuksille. Tässä luvussa selitämme tarkemmin, miksi tämä tapahtuu ja miten se vaikuttaa jokapäiväiseen elämäämme. Ensinnäkin metabolia eli aineenvaihdunta hidastuu iän myötä. Se tarkoittaa, että keho polttaa energiaa hitaammin ja ruoansulatusjärjestelmän toiminta muuttuu. Tämä voi johtaa siihen, että elimistö ei käsittele ravinteita yhtä tehokkaasti kuin ennen. Esimerkiksi maksan ja munuaisten toiminta heikkenevät, mikä vaikuttaa suoraan siihen,
miten elimistö poistaa ylimääräisiä aineita, kuten lääkkeitä ja mineraaleja. Munuaisten toiminnan heikkeneminen on erityisen merkittävä tekijä. Munuaiset vastaavat kuona-aineiden suodattamisesta verestä ja ylimääräisten nesteiden poistamisesta virtsan mukana. Ikääntyessä munuaisten suodatuskyky laskee, ja näin esimerkiksi kaliumia saattaa kertyä elimistöön liikaa, jos sen saantia ei tarkkailla. Tämä on erittäin tärkeä seikka, sillä liiallinen kalium voi aiheuttaa sydämen rytmihäiriöitä ja muita vakavia terveysongelmia. Samoin verisuonten rakenne muuttuu iän myötä. Verisuonet menettävät joustavuuttaan ja niiden seinämät voivat paksuuntua. Tämä lisää verenpainetta ja verisuonten tukkeutumisen riskiä. Lisäksi ikääntyneiden verisuonet ovat alttiimpia tulehduksille, jotka voivat johtaa arpeutumiseen ja jopa aivohalvauksen riskiin. Kun yhdisteet kuten sokeri ja happamat aineet pääsevät verenkiertoon suurempina määrinä, ne voivat vahingoittaa näitä verisuonia entisestään. Ravinteiden imeytyminen suolistosta saattaa myös muuttua. Iän myötä suolen seinämien läpäisevyys ja mikrobikanta voivat vaihdella, mikä vaikuttaa ravinteiden tehokkaaseen hyödyntämiseen. Tämä voi tarkoittaa, että keho ei saa tarpeeksi tiettyjä tärkeitä vitamiineja ja mineraaleja, vaikka ruokavalio olisi ennallaan. Tämän kaiken vuoksi monet lääkkeet, joita ikääntyneet käyttävät, voivat olla vaikeampia elimistölle käsitellä. Lääkkeiden yhteisvaikutukset ja niiden yhdistyminen tiettyjen ruokien kanssa ovat asioita, joihin on kiinnitettävä erityistä huomiota. Esimerkiksi verenpainelääkkeet ja verenohennuslääkkeet ovat hyvin yleisiä yli 60-vuotiaiden keskuudessa, ja ne voivat reagoida haitallisesti tiettyjen hedelmien sisältämien aineiden kanssa. Verensokerin säätely heikkenee myös usein iän myötä. Tämä tarkoittaa, että sokeripitoiset ruuat, mukaan lukien monet hedelmät, voivat aiheuttaa nopeita verensokerin nousuja, jotka puolestaan lisäävät tulehdustilaa kehossa. Tulehdus verisuonissa voi johtaa niiden kovettumiseen ja tukkeutumiseen, mikä puolestaan nostaa aivohalvauksen riskiä. Tästä syystä on tärkeää ymmärtää, miten luonnollinenkin sokeri vaikuttaa elimistöön ikääntyessä. Toinen tärkeä seikka on nesteen tasapainon ylläpito. Iän myötä janon tunne heikkenee, ja monet ikääntyneet juovat vähemmän vettä kuin pitäisi. Tämä voi johtaa nestevajeeseen ja veren paksuuntumiseen, mikä lisää hyytymien muodostumisen riskiä. Kun tähän vielä yhdistetään eräiden hedelmien diureettiset vaikutukset tai runsas kaliumin saanti, verenkierto voi häiriintyä entisestään. Yli 60-vuotiaiden ravitsemuksessa korostuu siis tasapaino. On tärkeää valita ravinteita, jotka tukevat sydämen ja aivojen terveyttä, samalla kun vältetään aineita, jotka voivat aiheuttaa liiallista kuormitusta elimistölle. Tämä tarkoittaa myös sitä, että hedelmien valinnassa ja ajoituksessa on oltava tarkkana, mitä syödään, milloin syödään ja kuinka paljon syödään. Seuraavissa luvuissa käymme läpi yksityiskohtaisesti hedelmiä, jotka voivat olla riskialttiita ja miksi ne vaikuttavat eri tavoin kehoon ikääntyessä. Samalla esittelemme vaihtoehtoja ja käytännön vinkkejä, joilla voit muuttaa ruokailutottumuksiasi turvallisemmiksi ja terveellisemmiksi. Ymmärtämällä, miten kehomme toimii ja mitä se tarvitsee iän karttuessa, voimme tehdä parempia valintoja päivittäisessä elämässä. Tämä ei tarkoita herkuttelun lopettamista tai elämänlaadun heikentämistä, vaan tietoista valintaa, joka suojelee meitä vakavilta sairauksilta ja pitää meidät vireinä ja energisinä. Muista, että ravitsemus ei ole vain fyysinen asia, vaan myös henkinen ja sosiaalinen kokemus. Ruokailuhetket ovat tärkeitä, ja siksi on olennaista löytää terveelliset vaihtoehdot, jotka maistuvat hyvältä ja sopivat elämäntyyliisi. Kun ymmärrät, miten vanheneminen vaikuttaa ravinnon käsittelyyn, olet askeleen lähempänä parempaa terveyttä ja hyvinvointia. Jatka siis kanssani seuraaviin lukuihin, joissa pureudumme yksityiskohtaisesti eri hedelmiin, niiden vaikutuksiin ja turvallisiin vaihtoehtoihin. Muista myös kommentoida alle, millaisia muutoksia olet huomannut omassa ruokavaliossasi ikääntyessäsi ja mikä hedelmä on sinulle mieluisa tai huolestuttava. Seuraava luku keskittyy banaaniin, hedelmään, jota moni rakastaa, mutta josta voi piillä ikäviä yllätyksiä. Pysy siis kuulolla, sillä tiedot voivat olla elintärkeitä. Banaani on monen suosikkihedelmä, makea, helposti saatavilla ja täynnä ravinteita. Usein banaania suositellaan terveelliseksi välipalaksi, sillä se sisältää runsaasti kaliumia, kuitua ja vitamiineja. Kuitenkin yli 60-vuotiaille tämä arkinen hedelmä voi piilottaa vaaran,
joka liittyy nimenomaan sen korkean kaliumin määrään. Tämä on erityisen tärkeää niille, jotka käyttävät verenpainelääkkeitä tai kärsivät munuaisten vajaatoiminnasta. Kalium on elintärkeä mineraali, joka auttaa säätelemään sydämen rytmiä, lihasten toimintaa ja nestetasapainoa. Normaalisti terveillä ihmisillä munuaiset poistavat ylimääräisen kaliumin tehokkaasti, mutta iän myötä munuaisten toiminta heikkenee. Tämä voi johtaa kaliumin kertymiseen vereen, mikä voi aiheuttaa vakavia sydämen rytmihäiriöitä ja jopa hengenvaarallisia tilanteita. Monet verenpainelääkkeet, kuten aaseestäjät ja kaliumia säästävät diureetit, voivat nostaa veren kaliumtasoa entisestään. Kun tähän yhdistetään runsas kaliumin saanti esimerkiksi banaaneista, seurauksena voi olla hyperkalemia, tila, jossa veren kaliumarvo on liian korkea. Hyperkalemia voi ilmetä muun muassa heikotuksena, sydämen tykytyksenä ja pahimmillaan äkillisenä sydämen pysähdyksenä. Vaikka banaani on terveellinen monelle, ikääntyneiden on syytä olla erityisen tarkkana sen määrän kanssa. Esimerkiksi yhdestä keskikokoisesta banaanista saa noin 400–450 milligrammaa kaliumia, ja päivittäinen suositeltu kaliumin saanti vaihtelee yksilöllisesti, mutta yli 60-vuotiailla erityisesti munuaisten toiminnan mukaan. Tämä tarkoittaa, että jo pari banaania päivässä voi helposti ylittää turvallisen rajan, jos munuaisten toiminta ei ole optimaalisessa kunnossa. Lisäksi monet eivät tiedä, että myös muut hedelmät, kuten appelsiinit ja avokadot, sisältävät runsaasti kaliumia. Siksi kokonaiskaliumin saannin seuranta on tärkeää, eikä yksittäisten hedelmien kulutuksen vähentäminen välttämättä riitä. Lääkärin kanssa kannattaa keskustella omasta kaliumtasosta ja mahdollisista rajoituksista. Krooninen liiallinen kaliumin saanti voi johtaa verisuoniston ongelmiin, sillä korkea kalium voi vaikuttaa solujen sähköiseen toimintaan, joka säätelee lihasten ja sydämen toimintaa. Tämä epätasapaino saattaa edesauttaa veren hyytymistä ja sitä kautta lisätä riskiä aivohalvaukseen. Eräässä kliinisessä tapauksessa 68-vuotias mies, jolla oli verenpainetauti ja lievä munuaisten vajaatoiminta, sai toistuvia rytmihäiriöitä. Tarkempi tutkimus paljasti, että hän oli syönyt päivittäin useita banaaneja, koska piti niitä terveellisenä välipalana. Lääkärit neuvoivat rajoittamaan banaanin kulutuksen ja seuraamaan kaliumtasoa säännöllisesti. Muutoksen jälkeen rytmihäiriöt vähenivät merkittävästi. On tärkeää ymmärtää, että kalium on välttämätön elimistölle, mutta tasapaino on avainasemassa. Yli 60-vuotiaiden tulisi seurata sekä kaliumin saantia että munuaisten terveyttä, jotta he voivat välttää tämän näkymättömän vaaran. Banaani voi edelleen olla osa terveellistä ruokavaliota, mutta sen määrää kannattaa tarkastella yhdessä muiden kaliumia sisältävien ruokien kanssa. Suosittelen aina keskustelemaan lääkärin tai ravitsemusterapeutin kanssa, erityisesti jos käytät lääkkeitä tai sinulla on munuaisten tai sydämen sairauksia. He voivat auttaa laatimaan ruokavalion, joka tukee hyvinvointiasi ja minimoi riskejä. Seuraavaksi käymme läpi viinirypäleet, makean herkullinen hedelmä, joka piilottaa oman vaaransa korkeiden sokeripitoisuuksien ja niiden vaikutusten muodossa. Jatka siis mukana, sillä tiedot voivat olla ratkaisevan tärkeitä aivoterveytesi kannalta. Viinirypäleet ovat monen suosikkihedelmä, mehukkaita, makeita ja helposti naposteltavia. Ne ovat myös täynnä antioksidantteja, kuten resveratrolia, jonka on sanottu suojaavan sydäntä ja hidastavan ikääntymisen vaikutuksia. Tämä on saanut monet uskomaan, että viinirypäleet ovat pelkästään hyödyllisiä ja terveellisiä. Valitettavasti totuus ei ole niin yksinkertainen, etenkin yli 60-vuotiaiden kohdalla. Viinirypäleiden korkea sokeripitoisuus ja sen aiheuttamat vaikutukset kehossa voivat nimittäin lisätä merkittävästi aivohalvauksen riskiä. Yli 60-vuotiaiden aineenvaihdunta ei ole enää yhtä tehokas kuin nuorempana. Tämä tarkoittaa, että elimistö reagoi sokereihin voimakkaammin ja hitaammin palautuu niiden aiheuttamista verensokeripiikeistä. Kun syömme viinirypäleitä, verensokeri voi nousta nopeasti, aiheuttaen piikkejä, jotka vahingoittavat verisuonia ja lisäävät tulehdustilaa elimistössä. Tämä hiljainen, jatkuva tulehdus on yksi suurimmista riskitekijöistä verisuonisairauksissa, mukaan lukien aivohalvaus. Viinirypäleiden sisältämä sokeri, fruktoosi, imeytyy elimistöön nopeasti. Vaikka fruktoosi on luonnollinen sokeri, sen liiallinen saanti voi johtaa insuliiniresistenssiin ja metaboliseen oireyhtymään,
jotka ovat tunnettuja sydän- ja verisuonitautien riskitekijöitä. Nämä sairaudet altistavat verisuonet vaurioille ja tukkeutumiselle, mikä voi pahimmillaan johtaa aivohalvaukseen. Usein ihmiset eivät ymmärrä, että hedelmien sisältämä luonnollinen sokeri ei ole automaattisesti terveellistä kaikissa määrissä. Yli 60-vuotiaiden on erityisen tärkeää olla tietoisia tästä, koska kehon kyky säädellä verensokeria heikkenee ikääntymisen myötä. Sokeripitoisten hedelmien kuten viinirypäleiden runsas käyttö voi näin aiheuttaa salakavalia terveysongelmia, jotka eivät näy päällepäin, mutta vaikuttavat syvästi verisuoniston kuntoon. Kliinisissä tutkimuksissa on havaittu, että toistuvat verensokeripiikit lisäävät verisuonten seinämien tulehdusta, mikä edesauttaa plakin muodostumista eli rasvakerrostumia suonten sisäpinnoille. Tämä kovettuminen ja ahtautuminen vaikeuttaa veren virtausta ja altistaa hyytymien muodostumiselle. Verisuonten tulehdus on siis kuin tulipalo, joka etenee hiljaisesti ja voi yhtäkkiä laukaista vakavan aivohalvauksen. On myös tärkeää huomata, että viinirypäleet ovat usein osa moniin valmiiden ruokien ja jälkiruokien koostumusta, kuten sokeripitoisia viinirypäle- ja pähkinäsekoituksia, joita kulutetaan helposti ilman, että niihin kiinnitetään huomiota. Tämä voi johtaa kokonaiskokonaisuuden, eli päivittäisen sokerimäärän, ylittämiseen ilman tietoisuutta. Eräässä tapauksessa 72-vuotias nainen, jolla oli tyypin 2 diabetes ja kohonnut verenpaine, huomasi toistuvia päänsärkyjä ja muistiongelmia. Hän kertoi syövänsä viinirypäleitä lähes päivittäin makean välipalan muodossa. Lääkärit epäilivät verensokerin epätasapainoa ja suosittelivat rypäleiden kulutuksen rajoittamista. Kun hän noudatti neuvoja, oireet helpottivat ja verensokerin hallinta parani. Tämä osoittaa, kuinka tärkeää on tunnistaa piilevät riskit arkisissa valinnoissa. Tulevaisuuden terveys riippuu pitkälti siitä, miten hoidamme verensuoniemme hyvinvointia jo varhaisessa vaiheessa. Viinirypäleiden kaltaiset makeat hedelmät eivät välttämättä sovi päivittäiseksi herkuksi ikääntyneille, erityisesti jos niihin liittyy verensokeriongelmia tai sydänsairauksia. Hyvä uutinen on, että voit edelleen nauttia hedelmistä, kun teet tietoisia valintoja ja osaat ajoittaa niiden nauttimisen oikein. Esimerkiksi yhdistäminen proteiinin ja kuidun kanssa voi hidastaa sokerin imeytymistä, ja annoskoko kannattaa pitää maltillisena. Lisäksi suositukset terveellisemmistä hedelmistä, kuten marjoista, ovat erinomainen vaihtoehto niille, jotka haluavat vähentää verensokeripiikkejä. Muista myös tarkkailla, miten kehosi reagoi tiettyihin ruokiin. Jos tunnet olosi väsyneeksi, ärtyneeksi tai sinulla on toistuvia päänsärkyjä, ruokavalion muutokset voivat olla paikallaan. Keskustele aina lääkärisi tai ravitsemusterapeutin kanssa, jos olet epävarma omasta ruokavaliostasi. Seuraavaksi käymme läpi abakaksin eli ananaksen hedelmän, joka illalla nautittuna voi aiheuttaa yllättäviä terveysriskejä, joista harva tietää. Pysy siis kuulolla, sillä jatkamme matkalla kohti terveempää elämää. Ananas on trooppinen hedelmä, joka mielletään moniin herkkuna ja terveellisenä vaihtoehtona makean himoon. Sen raikas maku ja runsas C-vitamiinipitoisuus tekevät siitä houkuttelevan lisän ruokavalioon. Kuitenkin ananaksen nauttiminen illalla voi tuoda mukanaan odottamattomia riskejä, erityisesti yli 60-vuotiaille. Tässä luvussa selvitämme, miksi ananas voi olla vaarallinen juuri yön aikaan ja miten sen sisältämät yhdisteet, kuten bromelaiini, vaikuttavat veren hyytymiseen, hapensaantiin ja ruoansulatukseen. Ensinnäkin ananas sisältää entsyymi bromelaiinia, joka tunnetaan sen kyvystä hajottaa proteiineja. Bromelaiini on tutkimusten mukaan myös veren ohennusainetta muistuttava aine, joka voi vaikuttaa veren hyytymiseen. Vaikka tämä ominaisuus saattaa kuulostaa hyödylliseltä, sillä bromelaiini voi estää haitallisten hyytymien muodostumista, se voi myös lisätä verenvuodon riskiä, erityisesti jos henkilö käyttää veren ohennuslääkkeitä tai muita lääkkeitä, jotka vaikuttavat veren hyytymiseen. Yli 60-vuotiailla nämä lääkkeet ovat yleisiä, ja siksi bromelaiinin vaikutukset kannattaa ottaa vakavasti. Kun ananasta syödään illalla, bromelaiini voi häiritä elimistön luonnollista hyytymisprosessia yöllä, jolloin keho korjaa itseään ja verenkierto hidastuu. Tämä voi johtaa verenvuodon riskiin aivoissa tai muissa tärkeissä elimissä, erityisesti jos verisuonet ovat jo heikentyneet ikääntymisen myötä. Tällainen tilanne voi laukaista aivohalvauksen tai muita vakavia verisuonitapahtumia. Toinen ananaksen nauttimiseen illalla liittyvä riski on sen happamuus.
Ananas on hyvin hapan hedelmä, ja sen syöminen ennen nukkumaanmenoa voi lisätä riskiä happorefluksille eli närästykselle. Happorefluksi on tila, jossa mahahapot nousevat ruokatorveen, aiheuttaen polttavaa tunnetta ja ärsytystä. Tämä tila ei ainoastaan häiritse unen laatua, vaan voi myös aiheuttaa hiljaista hapenpuutetta aivoissa yöllä, mikä pitkällä aikavälillä heikentää aivoterveyttä. Lisäksi hapokkuus voi vahingoittaa ruokatorven limakalvoa, mikä saattaa johtaa tulehdukseen ja lisää sairauksien riskiä. Yli 60-vuotiailla limakalvot ovat herkkiä ja parantuminen voi olla hidasta, joten ananaksen kaltainen hapan hedelmä illalla voi pahentaa tilannetta. Monet ihmiset syövät ananasta illalla makean himon hillitsemiseksi tai osana jälkiruokaa, eivätkä usein tiedosta näitä riskejä. Eräässä tapauksessa 65-vuotias nainen, jolla oli kohonnut verenpaine ja verenohennuslääkitys, söi usein iltaisin ananasta. Hän alkoi kokea univaikeuksia, närästystä ja ajoittain päänsärkyjä. Lääkärit epäilivät bromelaiinin ja lääkityksen yhteisvaikutusta ja neuvoivat häntä siirtämään ananaksen nauttimisen aamupäivään. Muutoksen jälkeen oireet helpottivat huomattavasti. Tämän vuoksi on suositeltavaa nauttia ananasta mieluiten aamupäivällä tai osana lounasta, jolloin elimistö pystyy paremmin käsittelemään sen happamuutta ja bromelaiinin vaikutuksia. Lisäksi on tärkeää huomioida lääkityksen ja ruokavalion yhteisvaikutukset, erityisesti verenohennuslääkkeitä käyttävien kohdalla. Ananaksen kaltaiset hedelmät tarjoavat runsaasti ravinteita ja voivat olla osa terveellistä ruokavaliota, kun niitä nautitaan oikeaan aikaan ja oikeassa määrin. Kuitenkin tietoisuus näistä riskeistä auttaa välttämään turhia terveysongelmia. Yli 60-vuotiaille suosittelen kiinnittämään erityistä huomiota siihen, mitä ja milloin syö. Hyvä ruokarytmi ja terveelliset yhdistelmät voivat tukea kehon toimintaa ja ehkäistä vakavia sairauksia. Lisäksi on aina tärkeää keskustella terveydenhuollon ammattilaisen kanssa, jos epäilee ruokavalion ja lääkityksen yhteisvaikutuksia. Seuraavassa luvussa tutustumme vesimeloniin, virkistävään ja kosteuttavaan hedelmään, jonka käyttöön liittyy kuitenkin yllättäviä vaaroja, etenkin yöllä. Jatka siis kanssani, sillä matkalla on vielä paljon arvokasta tietoa, joka voi suojella sinua ja läheisiäsi. Vesimeloni on monien kesän suosikki, makea, raikas ja ennen kaikkea erittäin kosteuttava hedelmä. Se koostuu enimmäkseen vedestä, mikä tekee siitä erinomaisen janonsammuttajan ja kehon nestetasapainon ylläpitäjän erityisesti kuumina päivinä. Mutta vaikka vesimeloni onkin tunnettu kyvystään virkistää ja kosteuttaa, se saattaa aiheuttaa ikäihmisille yllättäviä riskejä, etenkin jos sitä nautitaan illalla tai suuria määriä. Tässä luvussa käymme läpi, miksi vesimeloni voi yöllä johtaa nestehukan pahenemiseen, veren paksuuntumiseen ja tätä kautta lisätä aivohalvauksen riskiä. Ensinnäkin vesimeloni on luontaisesti diureettinen hedelmä. Tämä tarkoittaa, että sen syöminen lisää virtsaneritystä ja siten kehosta poistuu enemmän nestettä. Nuoremmalla, terveellä henkilöllä tämä ei yleensä ole ongelma, mutta yli 60-vuotiailla janontunne heikkenee luonnollisesti ja elimistön kyky säädellä neste- ja elektrolyyttitasapainoa on heikentynyt. Tämän vuoksi runsas vesimelonin syöminen illalla voi johtaa nestehukkaan, vaikka tuntuu, että olisi saanut paljon vettä. Nestehukka yöllä voi aiheuttaa monia ongelmia. Kun keho menettää liikaa nestettä, veri muuttuu paksummaksi ja sen virtaus hidastuu. Paksumpi veri lisää verihyytymien riskiä, mikä on merkittävä riskitekijä aivohalvauksille. Verenkierron heikentyessä hapen ja ravinteiden kuljetus elimiin kärsii, mikä voi johtaa vakaviin terveysongelmiin. Monet ikäihmiset heräävät yöllä useaan kertaan virtsaamaan juuri tämän nestehukkaan liittyvän ilmiön vuoksi. Tämä katkeaa unen, lisää väsymystä ja kuormittaa elimistöä entisestään. Unen katkeaminen on myös yhdistetty kohonneeseen verenpaineeseen ja sydämen kuormitukseen, mikä puolestaan kasvattaa aivohalvauksen riskiä. Lisäksi vesimeloni sisältää runsaasti kaliumia, mikä kuten aiemmin mainittiin, voi olla ongelmallista munuaisten vajaatoimintaa sairastaville tai verenpainelääkkeitä käyttävälle ikääntyneelle. Liiallinen kalium yhdessä nestehukan kanssa voi häiritä sydämen rytmiä ja verisuonten toimintaa. On tärkeää huomata, että monet ihmiset mieltävät vesimelonin pelkästään nesteyttäväksi hedelmäksi, eikä heitä tule mieleen, että sen diureettiset ominaisuudet voivat aiheuttaa ongelmia. Eräässä tapauksessa 70-vuotias mies, jolla oli lievä munuaisten vajaatoiminta ja kohonnut verenpaine,
söi usein illalla suuren määrän vesimelonia. Hän huomasi, että hänen täytyy nousta yöllä virtsaamaan useita kertoja, ja hän koki aamuisin päänsärkyä ja huimausta. Lääkäri neuvoi häntä rajoittamaan vesimelonin nauttimista illalla ja lisäämään vedenjuontia päivän aikana. Tämä auttoi vakavasti parantamaan hänen yleistä hyvinvointiaan. Vesimelonin sisältämät elektrolyytit ja sokerit voivat myös vaikuttaa veren virtaukseen ja sen koostumukseen. Sokerit voivat edistää tulehdusta ja verisuonten jäikistymistä, kun taas elektrolyyttien epätasapaino voi häiritä lihasten ja sydämen toimintaa. Nämä tekijät yhdessä voivat altistaa veren hyytymiselle ja sitä kautta aivohalvauksille. Yli 60-vuotiaiden onkin suositeltavaa olla tarkkana vesimelonin määrän kanssa erityisesti illalla. Nestetasapainosta kannattaa huolehtia pitkin päivää, ja vesimelonin kaltaiset diureettiset hedelmät nauttia mieluiten aamulla tai varhain iltapäivällä. Näin keho ehtii käsitellä nesteen tehokkaasti, eikä yöllä synny ylimääräistä nestehukkaa. Kokonaisuudessaan vesimeloni on edelleen erinomainen hedelmä, joka voi auttaa pitämään kehon nestetasapainon kunnossa ja tarjota vitamiineja ja antioksidantteja. Oikealla ajoituksella ja määrällä se voi olla osa terveellistä ruokavaliota myös ikääntyneillä. Tärkeintä on kuunnella omaa kehoa ja huomioida yksilölliset terveysolosuhteet. Kun ymmärrät, miten kehosi reagoi eri hedelmiin ja ravintoaineisiin iän myötä, voit tehdä tietoisempia valintoja, jotka tukevat hyvinvointiasi ja ehkäisevät vakavia sairauksia. Terveys ei ole vain sattumaa, vaan tulosta arjen valinnoista ja pienistä, mutta merkittävistä teoista. Seuraavassa luvussa tarkastelemme appelsiineja ja niiden mahdollisesti vaarallisia yhteisvaikutuksia yleisesti käytettyjen sydän- ja verenpainelääkkeiden kanssa. Tämä on tärkeä tieto kaikille, jotka haluavat välttää yllättäviä riskejä ja suojata aivoterveyttään. Appelsiinit ovat monelle tuttu ja rakastettu hedelmä, täynnä C-vitamiinia ja muita hyödyllisiä ravintoaineita. Ne tuovat piristystä ja vitamiinilisää arkeen, ja niitä suositellaan osaksi terveellistä ruokavaliota. Kuitenkin yli 60-vuotiaille, jotka käyttävät säännöllisesti sydän- tai verenpainelääkkeitä, appelsiinit voivat aiheuttaa vakavia haittavaikutuksia. Tämä johtuu appelsiinin sisältämästä furanokumariiniksi kutsutusta yhdisteestä, joka häiritsee monien lääkkeiden metaboliaa. Furanokumariinit ovat luonnollisia yhdisteitä, joita löytyy appelsiineista ja muista sitrushedelmistä, kuten greipistä. Ne vaikuttavat elimistössä erityiseen entsyymiin nimeltä CYP3A4, joka vastaa monien lääkkeiden hajottamisesta maksassa. Kun CYP3A4-entsyymin toiminta estyy, lääkkeet eivät pilkkoudu normaalisti ja niiden pitoisuus veressä voi nousta vaarallisen korkeaksi. Tämä voi johtaa lääkkeiden sivuvaikutusten voimistumiseen ja myrkyllisyyteen. Esimerkiksi veren ohennuslääkkeet, jotka ovat yleisiä yli 60-vuotiailla verisuonisairauksista kärsivillä, voivat aiheuttaa runsaita verenvuotoja, jos niiden pitoisuus nousee liikaa. Vastaavasti jotkin verenpainelääkkeet voivat aiheuttaa hengenvaarallisia reaktioita, jos elimistö ei pysty käsittelemään niitä normaalisti. Useat kliiniset tapaukset ovat osoittaneet, kuinka appelsiiniin tai muiden sitrushedelmien liiallinen nauttiminen on johtanut vakaviin terveysongelmiin. Eräässä tapauksessa 68-vuotias mies, jolla oli sydämen rytmihäiriöitä ja joka käytti digoksiinia, sai myrkytysoireita, kuten pahoinvointia ja sekavuutta. Tutkimukset paljastivat, että hän joi päivittäin suuria määriä appelsiinimehua, mikä esti lääkkeen metabolian ja nosti sen veren tasoja. Tämän tyyppiset yhteisvaikutukset ovat usein alidiagnosoituja, koska oireet voivat muistuttaa muita ikääntymiseen liittyviä ongelmia. Siksi on äärimmäisen tärkeää, että sekä potilaat että terveydenhuollon ammattilaiset tiedostavat appelsiiniin ja muiden sitrushedelmien vaikutukset lääkitykseen. Monet eivät tiedä, että appelsiinimehun lisäksi myös tuoreet appelsiinit ja appelsiinista tehdyt tuotteet, kuten hillot ja makeiset, sisältävät furanokumariineja riittävästi vaikuttaakseen lääkeaineiden metaboliaan. Tämä tarkoittaa, että herkkyys lääkkeiden ja appelsiinien yhteisvaikutuksille ei rajoitu pelkkään mehuun. Yli 60-vuotiaiden tulisi neuvotella lääkärinsä kanssa ruokavalion ja lääkityksen yhteensovittamisesta. Joissain tapauksissa voi olla tarpeen välttää appelsiineja kokonaan tai rajoittaa niiden määrää merkittävästi. Lääkärin tai ravitsemusterapeutin apu on tässä arvokas. Lisäksi on hyvä muistaa, että furanokumariineja esiintyy myös muissa hedelmissä, kuten greipissä,
pomeranssissa ja mandariineissa, joten riskit eivät rajoitu pelkkään appelsiiniin. Näiden hedelmien samanaikainen käyttö tiettyjen lääkkeiden kanssa voi johtaa samanlaisiin ongelmiin. On myös tärkeää korostaa, että appelsiinit ja muut sitrushedelmät eivät ole pahoja itsessään, vaan ongelma syntyy juuri niiden yhdistämisestä tiettyihin lääkkeisiin. Tietoisuus ja tarkka seuranta ovat avainasemassa riskien minimoimisessa. Terveellinen ruokavalio on kokonaisuus, jossa yhdistyvät ravinteikkuus, sopivuus yksilön terveydentilaan ja lääkehoitoon. Tämä korostuu iän myötä, kun monilla alkaa olla useita kroonisia sairauksia ja käytössä useita lääkkeitä. Jotta voimme nauttia appelsiineista turvallisesti, on suositeltavaa pitää huoli riittävästä ajasta lääkkeen ja appelsiiniin nauttimisen välillä, yleensä vähintään muutamasta tunnista. Tämän lisäksi lääkärin ohjeita on aina noudatettava tarkasti. Yhteenvetona appelsiinit tarjoavat monia terveyshyötyjä, mutta yli 60-vuotiaiden on tärkeää tiedostaa niiden mahdolliset vaarat, etenkin lääkityksen yhteydessä. Oikean tiedon avulla voidaan välttää vakavat komplikaatiot ja jatkaa appelsiinien nauttimista turvallisesti. Seuraavassa luvussa siirrymme omenaan, yleiseen hedelmään, jonka luonnolliset sokerit voivat yllättää ja vahingoittaa verisuonia, jos niiden kanssa ei ole varovainen. Jatka siis kanssani, sillä tiedon jakaminen voi pelastaa terveytesi. Omena on yksi maailman suosituimmista hedelmistä ja usein terveyden symboli. Monet uskovat sanontaan, omena päivässä pitää lääkärin loitolla, ja syövätkin omenaa päivittäin juuri tämän vuoksi. Omenat sisältävät runsaasti vitamiineja, kuituja ja antioksidantteja, jotka tukevat terveyttä monin tavoin. Kuitenkin, kuten muidenkin hedelmien kohdalla, omenien luonnollinen sokeri voi muodostaa yllättäviä riskejä, erityisesti yli 60-vuotiaille. Nykyään markkinoilla on monia omenalajikkeita, joista osa on erityisen makeita, kuten Honey Crisp, Fuji ja Gala. Näissä lajikkeissa sokeripitoisuus on huomattavasti korkeampi kuin perinteisissä omenoissa. Tämä voi aiheuttaa nopeita verensokerin nousuja, jotka altistavat verisuonia tulehdukselle ja vaurioille. Yli 60-vuotiailla verensokerin säätely heikkenee luonnollisesti. Kun verensokeri nousee nopeasti esimerkiksi makean omenan syömisen jälkeen, insuliinin tuotanto kiihtyy ja verensokeri pyrkii laskemaan äkillisesti, mikä voi johtaa väsymykseen, heikentyneeseen keskittymiskykyyn ja mielialan vaihteluihin. Toistuvat verensokerin vaihtelut lisäävät elimistön tulehdustilaa, joka vahingoittaa verisuonten seinämiä ja kasvattaa riskiä vakaviin verisuonisairauksiin, kuten aivohalvaukseen. Eräässä kliinisessä tapauksessa 70-vuotias nainen, jolla oli lievä insuliiniresistenssi ja korkea verenpaine, alkoi kärsiä toistuvista päänsäryistä ja muistiongelmista. Hän kertoi syövänsä päivittäin useita makeita omenoita. Lääkärit suosittelivat hänelle vähemmän sokeripitoisia hedelmiä ja ruokavalion tasapainottamista proteiineilla ja kuidulla. Oireet vähenivät merkittävästi muutaman viikon kuluessa. Lisäksi omenien sokeri voi lisätä veren triglyseriditasoja ja heikentää HDL-kolesterolin eli hyvän kolesterolin toimintaa. Tämä muutos rasva-aineen vaihdunnassa voi pahentaa verisuonten kuntoa ja lisätä sydän- ja verisuonitautien riskiä, joka on yleistä yli 60-vuotiailla. Omenien sisältämä fruktoosi voi myös edistää maksan rasvoittumista, jos sitä nautitaan liikaa. Rasvamaksa puolestaan vaikuttaa negatiivisesti insuliiniherkkyyteen ja yleiseen aineenvaihdunnan tasapainoon. Tämä voi olla erityisen haitallista ikääntyville, joiden aineenvaihdunta on jo valmiiksi hidastunut. On tärkeää huomata, että omenat ovat edelleen arvokas osa terveellistä ruokavaliota, kunhan niiden sokeripitoisuuteen kiinnitetään huomiota. Yli 60-vuotiaiden kannattaa suosia vähemmän makeita lajikkeita ja syödä omenoita osana tasapainoista ateriaa, johon kuuluu riittävästi proteiinia ja kuituja. Näin verensokerin nousu hidastuu ja verisuonet pysyvät terveempinä. Myös omenan kuoren syöminen on suositeltavaa, sillä se sisältää runsaasti kuituja ja polyfenoleja, jotka tukevat ruoansulatusta ja vähentävät tulehdusta. Kuitenkin kuoren peseminen huolellisesti on tärkeää, jotta vältetään torjunta-aineiden nauttiminen. Yhteenvetona voidaan todeta, että omenat tarjoavat monia terveyshyötyjä, mutta erityishuomiota kannattaa kiinnittää lajikkeiden valintaan ja kokonaisruokavalioon. Tietoisuus omenien luonnollisen sokerin vaikutuksista auttaa tekemään parempia valintoja, jotka tukevat pitkäaikaista terveyttä.
Seuraavassa luvussa tutustumme kirsikoihin, luonnolliseen veren ohentajaan, joka voi aiheuttaa odottamattomia ongelmia, jos yhdistetään lääkitykseen. Pysy mukana, sillä seuraava tieto voi olla elintärkeä. Kirsikat ovat herkullisia ja suosittuja hedelmiä, jotka tuovat iloa monen lautaselle keväästä kesään. Ne ovat tunnettuja makeasta maustaan ja kauniista väristään, mutta myös niiden sisältämistä bioaktiivisista yhdisteistä, kuten salisyylihapoista, jotka toimivat luonnollisina veren ohentajina. Tämä ominaisuus voi olla monille hyödyllinen, mutta yli 60-vuotiaille, jotka käyttävät verenohennuslääkkeitä tai muita veren hyytymiseen vaikuttavia lääkkeitä, kirsikat voivat aiheuttaa vakavia komplikaatioita. Salisyylihapot, joita kirsikat sisältävät, ovat samanlaisia yhdisteitä kuin aspiriinissa. Ne estävät verihyötaleiden aggregaatiota eli tarttumista toisiinsa, mikä vähentää veren hyytymistä ja parantaa veren virtaavuutta. Tästä syystä kirsikoita on pidetty hyödyllisinä sydänterveyden edistäjinä ja tulehduksen lievittäjinä. Kuitenkin tämä veren ohentava vaikutus voi voimistua huomattavasti, jos henkilö käyttää jo lääkkeitä, kuten varfariinia tai uusia oraalisia antikoagulantteja. Kun veren ohennusvaikutus voimistuu liikaa, veren hyytyminen hidastuu vaarallisesti. Tämä voi johtaa runsaisiin verenvuotoihin, jotka aivoissa saattavat ilmetä aivoverenvuotona, vakavana ja usein hengenvaarallisena tilana. Ikääntyneiden verisuonet ovat yleensä haurastuneempia, mikä lisää riskiä vielä entisestään. Useat kliiniset tapaukset ovat osoittaneet, että kirsikoiden runsas käyttö voi yhdessä lääkityksen kanssa johtaa yliannostukseen verenohennusvaikutuksessa. Esimerkiksi 75-vuotias mies, jolla oli eteisvärinä ja joka käytti varfariinia, alkoi kärsiä mustelmista, verenvuodoista ikenissä ja huimauksesta. Tarkempi haastattelu paljasti, että hän oli lisännyt päivittäistä kirsikoiden kulutustaan merkittävästi terveellisempien elämäntapojen toivossa. Lääkärit neuvoivat häntä tarkkailemaan kirsikoiden määrää ja seuraamaan veren hyytymistä säännöllisesti. Onkin tärkeää, että ikääntyneet ja heidän läheisensä tiedostavat kirsikoiden veren ohentavan vaikutuksen ja ne mahdolliset riskit, joita sen yhdistäminen lääkitykseen voi tuoda. Veren ohennuslääkkeitä käyttävien tulisi keskustella lääkärin kanssa ruokavaliostaan ja mahdollisista rajoituksista. Kirsikat sisältävät myös runsaasti antioksidantteja ja muita terveydelle hyödyllisiä yhdisteitä, jotka tukevat tulehduksen hallintaa ja verenkiertoa. Näiden vaikutusten takia kirsikat eivät ole huono valinta osana monipuolista ruokavaliota, kunhan niiden nauttimisen määrää säädellään ja lääkityksen vaikutuksia seurataan. Lisäksi on hyvä muistaa, että myös kirsikkamehut ja mehutiivisteet sisältävät veren ohentavia yhdisteitä, ja niiden runsas käyttö voi yhtä lailla lisätä verenvuotoriskiä. Kaiken kaikkiaan kohtuullisuus ja tietoisuus ovat avainasemassa. Yli 60-vuotiaiden onkin suositeltavaa nauttia kirsikoita maltillisesti ja varmistaa, että veren ohennuslääkityksestä vastaava lääkäri on tietoinen kaikista ruokavalion muutoksista. Tämä auttaa ehkäisemään vakavia komplikaatioita ja ylläpitämään turvallista terveyttä. Kirsikat ovat kaunis ja herkullinen hedelmä, jonka luonnolliset vaikutukset voivat kuitenkin yllättää, jos niitä ei oteta huomioon kokonaisvaltaisesti. Seuraavassa luvussa tarkastelemme mansikoita, maukasta ja terveellistä hedelmää, joka perinteisesti yhdistetään terveelliseen ruokavalioon, mutta joka voi kätkeä sisäänsä piileviä vaaroja agrokemikaalien ja puriinien muodossa. Jatka matkassani, sillä jokainen seuraava tieto auttaa sinua tekemään parempia ja turvallisempia valintoja. Mansikat ovat monien suosikkihedelmä. Makeita, mehukkaita ja täynnä vitamiineja sekä antioksidantteja. Niitä pidetään yleisesti terveellisinä ja suositellaan osaksi monipuolista ruokavaliota myös ikääntyville. Mansikoiden runsaasta C-vitamiinista ja polyfenoleista on lukuisia terveyshyötyjä, kuten tulehduksen vähentäminen ja sydänterveyden tukeminen. Kuitenkin on tärkeää tiedostaa, että mansikoiden viljelyssä käytetään usein merkittäviä määriä torjunta-aineita eli pestisidejä, ja mansikat sisältävät myös puriineja, jotka voivat vaikuttaa elimistön hyvinvointiin. Nämä piilevät vaarat ovat erityisen merkityksellisiä yli 60-vuotiaille. Mansikat kuuluvat hedelmiin, joiden viljelyssä käytetään eniten kemiallisia torjunta-aineita, jotta sadosta saataisiin runsas ja laatu hyvä. Vaikka torjunta-aineiden käyttöä valvotaan, jää mansikoihin usein jäämiä, jotka voivat kertyä elimistöön pitkällä aikavälillä. Ikääntyvän kehon kyky puhdistaa ja neutralisoida näitä kemikaaleja heikkenee,
mikä voi aiheuttaa kroonista tulehdusta ja heikentää immuniteettia. Useat tutkimukset ovat yhdistäneet pitkäaikaisen altistuksen torjunta-aineille verenkiertoelimistön sairauksiin, kuten valtimonkovettumatautiin ja aivohalvauksiin. Mansikoiden runsaiden torjunta-ainejäämien tiedetään esimerkiksi aiheuttavan oksidatiivista stressiä verisuonissa ja lisäävän tulehdustilaa, mikä heikentää suonten joustavuutta ja altistaa tukoksille. Lisäksi mansikoissa esiintyvät puriinit ovat luonnollisia yhdisteitä, jotka elimistö muuntaa virtsahapoksi. Virtsahapon liiallinen kertyminen voi johtaa kihtiin ja muuhun tulehdukseen nivelissä. Vaikka kihiä sairastavat tietävät tämän hyvin, moni ei tiedä, että puriinien vaikutukset ulottuvat myös verisuonten terveyteen. Virtsahapon kohonnut taso voi lisätä verisuonten tulehdusta ja sitä kautta myös aivohalvauksen riskiä. Yli 60-vuotiaiden elimistön kyky käsitellä puriineja ja poistaa virtsahappoa on heikentynyt, mikä tekee heistä alttiimpia näille ongelmille. Mansikoiden säännöllinen ja runsas käyttö voi pahentaa tilannetta etenkin, jos muita riskitekijöitä on. Eräässä kliinisessä esimerkissä 68-vuotias nainen, jolla oli aiemmin diagnosoitu kihti, koki toistuvia nivelkipuja ja pahentunutta väsymystä syötyään suuren määrän mansikoita päivittäin kesän aikana. Lääkärit neuvoivat hänelle ruokavalion tarkistamista ja mansikoiden käytön rajoittamista. Muutaman kuukauden kuluessa oireet helpottivat ja tulehdustila väheni. Monet kuluttajat eivät myöskään tiedosta, että mansikkatuotteet, kuten hillot, mehut ja smoothiet, voivat sisältää jopa enemmän torjunta-ainejäämiä kuin tuoreet mansikat, koska valmistuksessa käytetään tiivisteitä ja suuria määriä raaka-ainetta. On suositeltavaa suosia luomumansikoita tai hyvin pestä mansikat huolellisesti ennen nauttimista. Näin voidaan vähentää kemikaalien määrää ja minimoida altistus. Lisäksi mansikoiden nauttiminen kohtuudella ja osana monipuolista ruokavaliota auttaa vähentämään terveysriskejä. Yli 60-vuotiaille on erityisen tärkeää kiinnittää huomiota ruoan alkuperään ja laatuun, koska elimistön kyky suojautua haitallisilta aineilta heikkenee iän myötä. Tietoisuus mansikoiden mahdollisista haitoista auttaa tekemään parempia valintoja. Yhteenvetona mansikat ovat maukas ja ravinteikas hedelmä, mutta niiden viljelyssä käytettävät torjunta-aineet ja luonnolliset puriinit voivat muodostaa piileviä riskejä. Terveellisten elämäntapojen tukemiseksi suosittelen tarkkailemaan mansikoiden käyttöä ja tarvittaessa konsultoimaan asiantuntijaa. Seuraavassa luvussa tutustumme mangoihin, makeaan hedelmään, jonka sokeripitoisuus ja lääkeyhteisvaikutukset voivat aiheuttaa yllätyksiä, jos niihin ei kiinnitä huomiota. Jatka siis kanssani, sillä tiedon voima on terveetesi turva. Mangot ovat trooppisia hedelmiä, joiden makeus ja mehukkuus tekevät niistä moniin suosikin. Ne tarjoavat runsaasti vitamiineja, erityisesti A- ja C-vitamiinia, sekä antioksidantteja, jotka tukevat immuunijärjestelmää ja ihon terveyttä. Kuitenkin mangojen korkea sokeripitoisuus ja niiden sisältämät yhdisteet, kuten meniferiini, voivat aiheuttaa merkittäviä riskejä, erityisesti yli 60-vuotiaille, jotka käyttävät verenpainetta tai kolesterolia alentavia lääkkeitä. Ensinnäkin mangojen korkea glykeeminen indeksi tarkoittaa, että niiden sokerit imeytyvät nopeasti vereen ja nostavat verensokeria nopeasti. Tämä voi johtaa verensokerin vaihteluihin, jotka aiheuttavat tulehdusta ja verisuonten vaurioitumista pitkällä aikavälillä. Iän myötä kehon kyky hallita verensokeria heikkenee, mikä lisää riskiä sairastua tyypin 2 diabetekseen ja sitä kautta sydän- ja verisuonitauteihin, mukaan lukien aivohalvaukseen. Toiseksi mango sisältää meniferiini-nimistä flavonoidia, joka vaikuttaa maksan entsyymitoimintaan. Meniferiini voi häiritä joidenkin lääkkeiden, kuten verenpainelääkkeiden ja kolesterolia alentavien lääkkeiden, metaboliaa maksassa. Tämä voi nostaa lääkkeiden pitoisuuksia veressä, lisätä sivuvaikutuksia ja pahimmillaan aiheuttaa myrkytysoireita. Useat kliiniset raportit ovat kuvanneet tapauksia, joissa potilaat ovat kokeneet epätavallisia haittavaikutuksia lääkityksessään, jotka on yhdistetty mango- tai mangomehun runsaan käytön aloittamiseen. Esimerkiksi 72-vuotias nainen, joka käytti statiineja ja verenpainelääkkeitä, alkoi kokea lihaskipuja, huimausta ja sydämen rytmihäiriöitä sen jälkeen, kun hän lisäsi mangon päivittäiseen ruokavalioonsa. Lääkärit epäilivät meniferiinin ja lääkityksen yhteisvaikutusta ja neuvoivat vähentämään mangon käyttöä. Oireet helpottivat lääkityksen tarkistamisen jälkeen. Iäkkäiden onkin tärkeää tiedostaa,
että vaikka mango on herkullinen ja ravinteikas hedelmä, sen käyttöön liittyy erityisiä varotoimia lääkityksen yhteydessä. Lääkärin tai ravitsemusterapeutin kanssa keskusteleminen on suositeltavaa ennen merkittäviä muutoksia ruokavaliossa. Lisäksi on hyvä huomioida, että mangon nauttiminen illalla voi lisätä verensokerin vaihteluita ja vaikuttaa unen laatuun. Verensokerin epätasapaino voi johtaa levottomaan uneen ja kuormittaa elimistöä, joka yrittää ylläpitää sisäistä tasapainoa. Yli 60-vuotiaiden kannattaa siis suosia mangoa kohtuudella, mieluiten aamulla tai osana tasapainoista ateriaa, joka sisältää kuituja ja proteiineja, jotka hidastavat sokerien imeytymistä. Näin voidaan välttää verensokerin nopeita piikkejä ja suojata verisuonia. Mangon terveyshyödyt ovat kiistattomat, kun sitä käytetään oikein ja osana monipuolista ruokavaliota. Se sisältää esimerkiksi beta-karoteenia, joka tukee silmien terveyttä, ja C-vitamiinia, joka vahvistaa vastustuskykyä. On tärkeää hyödyntää nämä edut tietoisesti ja välttää riskejä. Lopuksi muistutan, että yksilölliset erot terveydessä ja lääkityksessä korostuvat iän myötä. Siksi tietoisuus ja oma kehon kuuntelu ovat tärkeitä keinoja varmistaa turvallinen ja nautinnollinen ruokavalio. Seuraavassa luvussa käymme läpi turvalliset hedelmät ja annamme käytännön vinkkejä siitä, miten yhdistää hedelmät aterioihin, ajoittaa niiden nauttiminen oikein ja tunnistaa tilanteet, jolloin on syytä kääntyä lääkärin puoleen. Pysy mukana, lopussa on sinulle tärkeä viesti, joka voi muuttaa terveytesi suuntaa. Nyt kun olemme käyneet läpi useita hedelmiä, jotka voivat yli 60-vuotiaille aiheuttaa riskejä aivohalvaukselle ja muille terveysongelmille, on aika keskittyä niihin hedelmiin, joita voit nauttia turvallisesti ja joiden avulla voit tukea hyvinvointiasi. Ensinnäkin marjat, kuten mustikat, vadelmat, karhunvatukat ja puolukat, ovat erinomainen valinta. Ne sisältävät runsaasti antioksidantteja, flavonoideja ja kuituja, jotka suojaavat verisuonia ja vähentävät tulehdusta. Marjojen sokeripitoisuus on suhteellisen matala, ja niiden ravintoaineet tukevat aivojen ja sydämen terveyttä. Lisäksi ne ovat vähäkalorisia, mikä on hyödyllistä painonhallinnassa. Toinen turvallinen vaihtoehto on avokaado. Tämä hedelmä on täynnä terveellisiä rasvoja, erityisesti kertatyydyttymättömiä rasvahappoja, jotka parantavat veren rasva-arvoja ja tukevat sydänterveyttä. Avokaado ei sisällä juurikaan sokeria, joten se ei aiheuta verensokerin vaihteluita. Sen kuitu ja kalium tukevat verenpainetta ja auttavat ylläpitämään verenkiertoa. Kun syöt hedelmiä, on hyvä yhdistää ne proteiinipitoiseen ruokaan tai terveellisiin rasvoihin. Esimerkiksi marjat jogurtin tai raejuuston kanssa hidastavat sokerin imeytymistä, jolloin verensokeri pysyy tasaisempana. Tämä on tärkeää etenkin iäkkäille, joiden insuliiniherkkyys on heikentynyt. Ajoitus on myös avainasemassa. Hedelmät kannattaa syödä mieluiten aamulla tai osana päivän pääaterioita, ei myöhään illalla. Illalla elimistön aineenvaihdunta hidastuu, ja sokerit voivat aiheuttaa unihäiriöitä ja verensokerin heilahteluja, jotka kuormittavat sydäntä ja aivoja. Vältä myös yhdistämästä hedelmiä lääkkeiden kanssa ilman lääkärin ohjeita, erityisesti jos käytät verenohennus-, sydän- tai verenpainelääkkeitä. Jos et ole varma, keskustele asiasta ammattilaisen kanssa. Lisäksi huolehdi riittävästä nesteytyksestä koko päivän ajan. Veden juominen tukee verenkiertoa ja auttaa elimistöä käsittelemään ravintoaineita paremmin. Muista, että liiallinen nesteenpoisto hedelmien, kuten vesimelonin, kautta voi johtaa nestehukkaan, joka pahentaa veren paksuuntumista. Jos huomaat, että sinulla on lisääntynyt tarve virtsata yöllä, epämukavuutta rintakehässä, toistuvia päänsärkyjä tai muita epätavallisia oireita, hakeudu välittömästi lääkärin vastaanotolle. Varhainen tunnistaminen ja hoito ovat avainasemassa aivohalvauksen ehkäisyssä. Muista myös pitää säännölliset lääkärikäynnit ja verikokeet ajan tasalla. Lääkityksen ja ruokavalion yhteensovittaminen vaatii usein ammattilaisen näkökulmaa. Lopuksi haluan korostaa, että tieto on valtaa. Kun tiedät, miten hedelmät vaikuttavat kehoosi iän myötä ja lääkityksesi kanssa, pystyt tekemään parempia valintoja, jotka tukevat terveyttäsi pitkällä tähtäimellä. Kiitos, että olet seurannut tätä videota loppuun saakka. Minulla on sinulle vielä erittäin tärkeä viesti, joka voi muuttaa terveytesi suuntaa. Jätäthän kommentti alle, kerro mikä näistä vinkkeistä oli sinulle uutta ja tykkää videosta, jos koit sen hyödylliseksi.
Jaa tämä tieto myös läheisillesi, sillä se voi pelastaa heidänkin henkensä. Pidä huolta itsestäsi ja nähdään seuraavassa videossa.